Heippa! Hei! Hienosti kaikuu tuo sun ääni muuten nyt kanssa tässä, tajusin, mutta hauskaa. Hei, jakso 64. No niin, kyllä. 64 on hyvä luku. Miksi? No, mulle se oli semmoinen merkkipaalu silloin, kun mä harrastin mäkihyppyä, koska Lahden isoista meistä pienin mäki oli K64. Kauhistus. Pelottavalta kuulostaa tuommoinen. Mä ajattelen, että 64-bittinen tietokone ja tämmöiseen menee. Mulla on ihan eri. Mä veikkaan, joo, täällä genressä todennäköisesti monilla olisi toi, mutta monet on vähän eri. Vähän erilainen, mutta 64, jes, sillä mennään. Ei kai siinä pidemmittä puhetta. Meillä on näköjään täällä jo statsisivu jo valmiina kuvissa, ehkä lähdetään sitten sillä liikkeelle, kun ollaan niin innokkaana. Nyt on keulittu, joo. Nyt on vähän keulittu, mutta mistä me lähdetään? Kolmas divari pelasi viime viikon maanantaina. Katsotaan, sieltä ilmestyy kolmas divari ruutuun. Mitä siellä oikein tapahtui? No, mä sanoisin, että ei ollut kauheasti mitään yllättävää, paitsi sitten on muutama joukkue kuitenkin, minkä haluan nostaa täältä. Eli Arela oli kauden paras pelipäivä, saivat 39 pistettä. No niin, oikein tyylikäs. Tosi tasaisesti pelannut, niin, ja nyt tuommoinen niin kuin hieno toiseksi viimeiselle peliviikolle. Sitten Loihde vähän kyntää siellä. Ei edes löydy. Missä tuolla on? Hiiri melkein kohdalla. No niin, 3 pistä. Ai. Heillä on vähän tämmöinen joka toinen ollut nyt tämä niin kuin tyyli, että joo. Menee hyvin ja sitten ei mene enää hyvin. Ja no. Joo. Ja sitten vielä hei, semmoinen joukko, mitä me ollaan nyt seurattu tässä oikeastaan siitä lähtien, kun me oltiin tuolla selostamassa, niin CGI-katoppa. Mm-hmm. Mitä täällä tapahtuu? Heillä oli toinen päivä putkeen. Tämä oli se meidän selosuus, eikö se ollut tämä 10.10. Joo. Sitten on vaan niin ylämäki alkanut sit sen jälkeen. Nyt mennään jo 18 pisteessä, nice. Joo, mä mietin, että vaikuttiko se, että nämä Challu CGI:t kävi täällä Kanatalkissa niin tähänkin joukkueeseen. Ai vaan, niin saa tähän boostia sitten siitäkin. Ja kakkossia kuitenkin tuossakin parhaillaan, niin oikein hyvä. Jep. Mutta siis vielä katsotaan tuosta 3 kärjen kamppailusta, niin no oikeastaan siis siellä ei ole hirveätä kamppailua, että Valtori saa tehdä aika paljon hommia, jos mieli voittaa, siinä on 11 pistettä eroa, ja sitten kolmossijasta tulee kuitenkin sitten kamppailu niin 3 tiimin kesken. Ja siinä on 7 pisteen sisällä. Silloin muistan, kun selostettiin tätä sarjaa, niin silloin oli tämä Valtorin nappulaliike, joka teki ihan mitään lysti siellä servulla, mutta ei ole nyt kuitenkaan sit konfirman tahissa ihan pysynyt enää pisteessä. Niin. Konfirmalla oli hyvä alkukausi ja sitten ne tasottu vähän ja nyt ne on taas niinku, on sillä sitten. Joo. Eli nyt on ilmeisesti niin, että onko yksi pelipäivä jäljellä enää kolmostivariekin, eli nyt kyllä, kaikki on nyt yksi pelipäivä jäljellä. Ne saa konfirma aika pahasti lörähtää, jos meinaa nyt hävitä vielä sitten Valtorille. Ja muille ei oikeastaan voi enää edes hävitä. Sitten voidaan katsoa vielä niitä pelaajastatseja. No niin, miltä se siellä tulee? Siellä on niinku kovaa taistelua, että kuka vie. Että voi käydä oikeastaan miten vaan vielä. Niin, täällä on samat nimet, jotka on ollut läpi kauden täällä. Katsotaan eniten frakeja ja damakeja, että ihan niin kuin samat tyypit täällä on kärjessä, mutta jäädään vielä sitten näitäkin seurailemaan. Ja vähän sitten muistetaan jossain talkissa vähän kehua näitä, jotka näissä pärjää, koska näistähän ei silleen niin kuin tavallaan jaeta mitään palkintoja tai mitään, niin meidän pitää sitten vaan kehua näitä pelaajia ihan huolella. Joo. Joo, voisi joskus käydä katsoa vähän tarkemmin niitä muutakin statseja ja kehun niitäkin pelaajia, joita me ei tässä joka viikko nosteta esiin. Kyllä. Täällä vaan nähdään nämä kaikista parhaiden parhaat, mutta onhan meillä paljon muitakin mahtavia suoritteita. Niinpä. Mennään kakkosdivariin. Eli se olisi sitten tiistai, pelattiin kakkosdivaria. Mites täällä? No tästä voisin sanoa, että ei yllättävää. Että ei niinku ole tuolla siinä ostoa niinku kolmosesta.
Ja täällä on selkeä, että Enfa ja Efficode taistelee voitosta 10 pistettä eroa. Aika komea pelipäivä ollut molemmille joukkueille näköjään. Mm. Ja kaveri on jäänyt kyydistä, että en usko, että sieltä enää voittoon tullaan. On nimittäin sen verran pisteero, että 38 pistettä. Joo, oli. Saisi olla molemmat kärkijoukkueet pelaamatta. Niin, oli tuolla kauden puolivälillä hienosti vielä kärkipaikalla, mutta sitten ei ole pysynyt tahdissa enää mukana. Joo. Oho. Ja toinen jännä kamppailu on sitten tuolla pelaajastatsien puolella. Tätä me on seurattu kanssa läpi kauden. Nyt siellä on Tero mennyt Jerestä ohi kahdella tapolla. Yli ja... 100, niin mitä? Joo. Haluatko tämmöisen spoilerin? No. Tero ei pääse peleille. Viimeisenä pelipäivänä, niinkö? Mm. Ai vitsi, se on paha. Ja sehän on paha niin kuin tuon sarjan voitosta kamppailunkin suhteen, kun miettii. Että joukkueen, se on muuten totta. Joukkueen paras pelaaja puuttuu, heillä on vaan 10 pistettä eroa, niin siinä saa kyllä niin. Nyt... Tässä tulee tosi jännä. Tai siis no, Jerelle ei tarvitse saada kuin 3 tappoa, mutta... Tässä on, että Efficoden pitää saada. Niin, kun tätäkin kun mietitään, että on 10 pojoa jo eroa. Sitten kun katsoo tämän joukkueen tuloksia, niin nähdään aika hyvin, että mikä se Teron rooli on tässä joukkuessa. Että mikä on sitten kyky tehdä tulosta, kun Tero ei ole paikalla. Niin. Niin. Oho. Mutta joo. Eli jännitystä loppumetreille saakka. Kyllä. Ja sitten mennään challuihin. Mitäs challussa? No, siellä on pari nostoa. AdFlowlla oli vähän heikompi päivä. Mm-hmm. Vaan 25 pistettä. Monelle olisi oikein hyvä, mutta ei kärki nimenomaan. Ei tässä tapauksessa, kun katselee noita pylväitä. Ja sitten Slow Forest Coffee pelasi kauden parhaan päivän. 59 pistettä ja nousi tänne voittokamppailuun mukaan. Siellä on niin kuin 18 tapon kanaa ja 11 tapon kakkossia, että aika vauhikasta. Näiden kahden tapauksen ansiosta niin meillä on nyt täällä 3 kärki 3 pisteen sisällä. Ihan sikajännät paikat tulee. Se on ollut koko ajan niin kuin tämmöinen jännä, niin nyt viimeiselle viikolle saadaan niin kuin ihan viimeiseen peliin asti todennäköisesti jännittää sitä, että kuka vie. Niin ja ei tässä nyt loppujen lopuksi ole Fortumikaan 19 pojoa valtoristen jäljessä, että sieltäkin hyvällä pelipäivällä voidaan ponnistaa vielä mitallisijoille. Mutta niin, jos nämä muut tai jännittää niin paljon tätä viimeistä päivää, että menee lörinäksi, niin sieltä voi vielä nousta. Se on ihan mahdollista. Hyvä, että on tämmöistä, että ei ole liian helppoa. Voisi muistellaan vaikka edellistä kautta Mastersia, kun se EG meni vähän tälleen, niin eihän se ollut hauskaa kenellekään. Ei niin, tämä on paljon kivempaa. Kyllä. Sitten, jos nyt jotain vielä haluaa nostaa, niin täällä oli Kalmar pelasi kauden parhaan pelipäivänsä. Ihan selkeästi. 2 kana-ateriaa molemmista kartoista ottivat 1 kanan ja ihan hyvillä fragin määrillä vielä. Tämäkin on itse asiassa aika erikoista, että Kalmarilla on tosiaan 5 kana-ateriaa, mutta ovat kuitenkin suhteellisen matalla täällä taulukossa. Joo. Ja siinä kun katsoo tappomääriä, niin jäädään selkeästi noista kärkijoukkoista. Hmm. Et siellä jotenkin, se on semmoista kaikki tai ei mitään pelaamista. Sitten ilmeisesti joko otetaan kanaa tai sitten mennään ekana loppuun. En tiedä. Niin. Ja no nostetaan nyt sieltä toi Frendy vielä siitä Kalmarin alapuolelta. 2 pistettä. Mitä? Mitä tapahtuu? No, ei ollut tiimipeli päällä. Joo, jos paras sijoitus on 9, niin ei oikein lähtenyt sitten heillä harmillisesti. Joskus käy niin. Aina ei voi voittaa. Joo. Sitten pelaajastatseissa on jännää myös. Hmm? En muista paljon oli Aitrapien nosun ero ennen tätä viikkoa, muistatko sä? En pysty muistamaan. No, mutta 3 pistettä on, että niin kuin nosu vähän uhos, että mennään ohi, niin tässä on ihan todella hyvä mahdollisuus vielä. Joo, nyt se vaan vaatii sitten 1 hyvän pelipäivän. Eikö ensi viikon
puolella jo tuota ole. Kaikki muut on kyllä. Paitsi Masters seuraavalla. Aivan. Elikkä lähellä ollaan tämänkin ratkaisu. Onko täällä muuten mitään tuota uutta jännää? No ei oikeastaan, kun ei ole niitä renkaita. Ai niin. Pitäisikö me ikään kurkkaamassa nyt, kun tuli puheeksi kuitenkin? No mikä olet Sallun puolella. En muista, muistatko sä missä sarjatasossa meillä oli parhaat renkaan puhkaat? En tiedä, mutta nyt katsotaan Sallusta, kun menit ottamaan puheeksi tänne, niin tuota... Virhe, kaikille vielä vinkki, että tuohon Ctrl F ja sitten tuosta painetaan. Niin. Se on Jatsada. Jatsada ja eikö se Jatsadakin ole CG-joukkuista? On. On. Kyllä. 44 rengasta, kakkosena jäntivä vars 40 ja kolmantena Entots 33. No ei näillä vielä ihan hirveästi pukki huomaa. Nämä on ihan niin kuin normaali renkaan puhkomisen. Mitä se tarkoittaa tuolla? Et niinku vihuilta otetaan sen takia renkaat, että ne ei pääse liikkeelle, eikä sille, että ajetaan pitkään rotteen ja otetaan kaikista ohi ajettavista autoista niitä renkaat. Tuohan niinku sama asia otetaan vihuilta. No joo, ei mennä tähän nyt. Ei välttämättä ole. Ei mennä nyt tähän keskusteluun, tässä menee muuten lopputalakki. Mutta mennäänkö me, mihin me mennään? Mitä tehdään? Häh? No Masters. Joo, hyvä. Ei vitsi, sanon kyllä. No. No, tämäkin on tehty nyt jännäksi. Kiitos Elisa ja CGIin. Elisan johto on kutistunut 5 pisteeseen. Joo, se on molemmat koko ajan pikkuhiljaa pienempi johto. Mutta... Pysyykö? Niin se nähdään sitten, ei ensi vaan sitä seuraavalla viikolla. Ja molemmat pelaa tuollaista peruspeliä, ei mitään isoja onnistumisia. Et ehkä semmoista niin kuin ei niin kärkijoukkueiden tasosta peliä on nyt nähty. Joo, useampaa viikkoa ovat olleet siellä vain niin kuin yksi joukkueen muiden seassa, että ei mitenkään semmoisia erottuvia kovia ounaajia niin kuin on totuttu aikaisemmin kaudellakin näkemään. Joo. Erikoista. Mutta toivottavasti viimeisenä päivänä nähdään hyvät pelit sitten. Kyllä. No, mä oon näköjään kirjoittanut mitä sattuu, mutta SSAB:sta. Joo. Kolmossia on lähes varma. Niin, totta. Kakkossia saavat tehdä jo voittoa ihan kunnolla siellä töitä. Siellä saa tehdä tosi paljon töitä, mutta vaikea tippua neljänneksi. Niin, ja vaikka jättäis oot pelaamatta, niin en tiedä. En usko silti, ei että varmaan. OP tuota 60. OP pitäis... Niin, me pitäisi huudella chattiin jotain, että saisi miinuspisteitä ja aivan. Tällaista. Jotain tämmöistä se vaatisi, mutta joo, top 3 on aika selvä kyllä täällä kieltämättä. Joo, ja itse asiassa just nimenomaan OP:lla ja Etteplanilla oli vähän heikompi viikko. Nyt tämä edellinen. No joo, OP on myös semmoinen joukko, jolle aina tulee rinki, että se menee rinkien mukaan nämä pelipäivät. Eiku... No niin, aha, eli ei ole tullut rinki. Joo, ei ole tullut rinki. Ja mikä oli toinen? Etteplan. Joo, heillä on ollut vähän tämmönen alavireinen käppyrä. Kyllä. Harmi. Mut pitää nostaa vielä toi Abloy ja Prosemex. Abloy on vihdoin saanut pakan kasaa. Abloy otti 2 kanaa ja ihmetteli, jos ei ole yhtä klippiä näissä tuolla tuota... kohta meitä odottamassa, että sen verran tyylikästä siellä on. Voi olla, että joo. No niin, katsotaan miten kävi, mutta... Joo. Ja siis Prosemexkin niin... myös sai ekan kanansa. Aivan! Prosemex täältä sieltä 14 otti ekan kanan, ja aika niinku tyylikäs pelipäivä, kun on niinku muutenkin katsoa niinku pisteitä verrattuna aikaisempiin. Niin. Niin. Eivät olleet viimeksi paikalla ollenkaan ja nyt sitten 43 pojoa. Ja... Niin piti ottaa vähän kiinni sitten sitä. Niin eikä, siis muutenkin voitto. No okei, 12 sijaa vähän lyrähti sitten 2. ja 4, niin nuohankin on ihan mallikkaita pelejä. Että kokonaisuutena oikein kiva pelipäivä oli heille. Jep. Ja voidaan nyt vilkaista täältäkin vielä ne pelaajastatsit. Mitäs täältä paljastuu? Ei mitään. No niin, sieltä ne tuli. Siellä on myös tiukkaa noissa tappotilastoissa. Kemper Banana johtaa 60
tapolla ja Favo on vaan kahden tapon päässä. Konfi on vähän jäänyt. Tuttuja nimiä täällä, mutta vähän sama juttu kuin noissa aiemmissa, mitä on katsottu, että ei ole vielä mikään selvää. Että ihan, mikään ei ole. Ihan saa viimeiseen päivään asti näitäkin seurailla. Täällä on nyt katsoa, että täällä on Favo johtaa sitten täällä headshoteissa aika huomattavasti. Että kuitenkin jossakin ollaan sitten edellä, että sama kaksikko täällä näköjään on nämä topsiot sitten napannut, että joo, jännäks menee tämänkin suhteen. Niinpä. Mutta tässä on kaikki statseista mun osalta. Noniin. Jos haluat vielä jotain nostella, niin go for it, mutta mun puolesta voidaan mennä klippeihin. No oikeastaan nyt kun on tässä pelaajaosiossa, niin tuosta viimeisestä pelipäivästä pitää kyllä kehua etenkin nimimerkkejä Jaarigaard, ihan siis älytöntä suoritusta ja ihan omilla suorituksillaan keräili joukkueelle kana-aterioita tuolla, niin ja semmoinen pikku kehu vielä tähän kohtaan. Ei ollut maksettu mainos. Eikä. Mutta oli aika kova. Joo, mennäänkö? Mä olisin katsoa klippejä. Joo. No niin, ja nythän meillä on siis tämmöinen viikko sitten, että minä en ole nähnyt yhtään näistä klipeistä. Ellen sitten striimistä ole jonkun nähnyt. Niin oot voinut nähdä striimistä. Joo, sitten semmoisia voi tietty olla, mutta mistä me lähdetään liikkeelle? No, tässä on tämmönen, että onkohan täällä pelaajalla koodit käytössä? Okei. No, katsotaan. Huomasitko, kun niillä oli niillä bensiksillä tai KFC, siellä oli ne taulut, mistä kun tekee tilauksia, siihen tuli sun pelimerkki, tai nimimerkki tuli siihen tauluun näkyviin, ja sitten tuli ateria tiskille. Ai jaa, en huomannut. Sehän on hieno. Miten se oli, että Santeri otti avausfrakin tekoiskartossa, eikö? Oho! Hetkinen, Santeri. Siinä on savu. Santerille ei jäänyt piirtää tuota savua. En tiedä, yrittikö ampua sitä knokkia, kun ties missä kohtaa se oli. Ja sit en se tiedä, kyllä vähän sattukin olemaan siinä vähän Vähän hämmentävä ja sitten tämmöinen järjestäjä vähän vielä kyseessä, niin sitten vähän silleen, että tiedetäänkö tässä jotain, mitä ei ole muille pelaajille kerrottu vai? Totta. Joo, mutta oli hyvä tuo Casterin hämmennys tuossa, että hetkinen. Joo, mennäänkö seuraavaan? Mennään seuraavaan. En ympärä mun muistiinpanoista, mutta mä muistan, minkälainen tämä klippi on. Tämä saattaa vaikuttaa vähän feilillä, mutta kyllä se ehkä tavallaan iloksi muuttuu. Okei, no katsotaan. Mutta CPR on valmiina taustalla ottaa läskin siitä nokkeella näin. Unholdestin aiempa, kun olisi ollut lipas täytenä, niin olisi varmaan tempo siitä saanutkin, mutta nyt siinä kävi todella köyhästi. Niin sanottu feili, klippi siitä varmaan mahdollisesti tulee. Joo. Sellaista oli samaa mieltä. Tulee tosiaan upea ollut, että seuraavaksi lähtee Joonan mies, ottaa siitä ensimmäisenä tempun ja onnistuu. Oikein hieno. Näytti vähän. Joo. Korjas. Niin. Vähän näytettiin mallia tuolle Anholjastille, että kato tälleen vaan, ei se ole enää vaikea, että mennään vaan. Täydellä lippalla lähdetään ekanakin liikkeelle. Ei, ja ei, kyllä ne jää. Joo, se auttaa kummasti. Hyvä muistutus. Niinpä. Ja pitäisi muistaa myös se, että jos sulla on täyslipas, niin sun ei tarvi joka kerta ladata, kun saa ammut yhden. Niin, sekin on totta. Se on ikävää. Niin, ikävää, että yleensä sä jäät siihen, kun sä lataat. Harvemmin saa ammut sen koko lippaan tyhjäksi yhteen vihoon. Kyllä, tai sitten kun röpöttää jo aika pahasti. Niin, joo, done that, mut joo. Joo, mennään seuraavaan. Kaivaksä sen sieltä? No ei, kun mä yritän muistella, koska tällaista ärsyttää itse. Niin ärsyttää. Kato, NJJ ottaa sieltä kolme pistettä. Kyllä toi on semmoinen kans, mikä niin klipataan ja sit herätetään vaimo, kun pelit on ohi. Katoppa vaimo. Oltiin muuten servulla. Ja siitä ei tuu muuten sitä mansikkakakkuu. Ei tuu huomiseksi, kun herätät vaimo kello puoli. Vartin vaille 11, kun meitä herättää vaimon, että katso tää klippi, kun mä olin hyvä servulla, niin siitä ei tuu mansikkakakku. Joo. Tästä tuli jotenkin ihan semmoinen olo, että tietääkö Flamekki niin kokemuksesta sen, että ei se saa mansikkakakkua, jos
Varmaan joo. Mutta aika hieno tilanne oli kyllä. Sinne se vaan niinku heitti se kääntyi ja sitten ne vaan jäi. Vähän niinku ola yli heittäisi. Siellä oli joku tota mittaruudulla ja mittasi, että tuohon kulmaan kun viskaan sen. Niin jo siinä, niin ei tarvinnut jäädä edes katselemaan sen tarkemmin, kun tiedettiin, että se menee kohteeseen. Niinpä. Jes, siinä oli vissiin viikon onnistumiset. Kyllä, sitten on feile ja yksi kappale. Tarviiko sanoa muuta kuin, että tarviiko sanoa mitään? Älä sano mitään. Joo. Prosemmaksi CGllä kaikki pystyssä, herra 10 HP:lla ja haippissa täällä vielä täysillä HP:lla. Siellä jää Boolin. Siihen jää Villu. Mutta sitten tota on... Mitä? Prosemmax voittaa tämän peli. Mitä tapahtui CG? Eli eikö noihin Boolin kuuli granaatti kädessä ja tappasit siinä vissiin kaksi omaa. No... Niin taisi käydä tosiaan. Tämä oli vaan niin hämmentävä. Näin tämän silloin striimiä kattellessa tosiaan. Joo. Oli pelailemassa. Naatti kädessä ja sitten CG ei just tää kehuttu näitä meidän kärkijoukkueita ja sitten käy tälleen, sitten tulee vähän semmoinen. Tää sattuu näitä paremmillekin. Jep. Ei voi muuta sanoa. Okei. Siinä oli meidän failit. Nyt meillä on muutama weird. Ja, tai itse asiassa, joo, on. Ja yhdestä klipistä kaksi eri näkökulmaa, ja se tulee tässä heti ensimmäisenä. Katsotaan ensin striiminäkökulma. Okei. Kestä nähdä, että minne tällä kertaa, että siellä on kaikki tuossa 40 HP:ssä ja... Siitä... Ajetaanko kulissi? Kyllä vaan ajetaan kulissi miehen yli. Tiksu saa siitä varmasti maistuvan pisteen. Joo, ja tässä nyt on kakkososa vielä. Joo, katsotaan vielä se. No niin, joo, sitten tosiaan se toinen versio tästä, ja alkukuvasta päätellen tämä tulee tuolta Aspokombin näkökulmasta. Joo. Tiksun versio. Ei toimita mahuttaa. Tulisi mehän yli. Hyvä. Annaki. Kuoliko se suora? Siis siinä ei ollut mitään infoa, että kaveri ronetti siellä puskassa. Ei. Siis siitä, kun katsoi striimistä, niin näytti, että se oli ensimmäisessä toiseen suuntaan. Se vähän niin kuin kaarsi sitä pensasta kohti. Mä mietin, että näkiköhän se siellä, mutta tosta niin kuin huomaat, että ei se nähnyt yhtään mitään. Siinä oli aitoa hämmästystä kyllä ilmassa tuon jälkeen, niin kuin, että mitä ihmettä. Sieltä kulissi. Joo, sitten tota, me täällä tuossa ääri seuraavaa klippi tälleen huomasin, tosi sujuvasti, mutta tuota... Joo. Anna mennä vaan. Joo. Tai siis, joo. Kuunnellaan. Okei. Okay. Itse asiassa kulissimies saa sen pinsetin. Täällä itse asiassa korjataan pinsetti kokonaan pois. Sitten siinä on kulli seuraavaksi. Kulli kuin kolli, mitä mä täällä sanon. Mitä täällä tapahtuu täällä? Sendaa suoraan tuohon. Ja tässä vieläkään ei tajuta, että täällä olisi yksi vihollinen. Ja nyt sitten siellä... Korjataanko, eikö kulissimies kuitenkin sitä voita vielä seuraava Elisan porukka tulossa tuohon päälle. No niin, siinä saattoi tuota kästerikin hieman häkeltyä, kun pikku vahinko kävi, mutta olipa kiva, että tuli tämmöinen kästerivirhe, ja kuitenkin oli kontsaa tuossa niinku vielä ruudussa samaan aikaan, että tuli tuommoinen hieno sendi arelta. Ja... No, se meni. On neljää joukku, että no, te ette vielä ehtinyt hirveästi osallistumaan tähän. Ei vielä tässä kohti. Olisi ehkä pitänyt, saattaa olla se meidän virhe tuossa hommassa, että ei lähdetty sen enempää tuohon mukaan, mutta... Aivan. Joo, no eipä siinä. Ups, hyvä Santeri. Jee. Yeah. Mitäs seuraavana? Joo. Sitten meillä on tämmönen pupkin hienouksia. Okei. Okay. Tulossa. Nyt saavutti just ringin. Mulla näkyy, että Valtte on täällä ilman lentokoneetta. Ei, kyllä siellä ollaan ihan ringissä. Tää menee nyt jo. Okei, no niin. Nyt Valtte meni istumaan tänne.
Nyt on kanaa talkki klippiä kyllä. On. Joo, ei siin. Aha, nyt me ollaan lentokoneessa takas. Jaa, taas valtti ihan tuli uusi nyt rinki. Nyt on pitkä, niin... kato kuin pitkä vaijeri meillä on. Jumaan kautta se on pitkä. Vähän pidemmällä vaijerilla lähetty sitten sinne. Joo. Oho. Yksi pelaaja roikkuu siellä kilometrin päässä. Joo, näitä tulee kyllä, ei nyt ihan viikoittain, mutta aika usein tulee tämän tyyppisiä tilanteita kuitenkin vastaan, valitettavasti. Mm. Niin. Siis meillä on vissiin illan viimeinen klippi edellä. Joo. Mä veikkaan, että tää on semmonen klippi, jota sä arvostat, tai ainakin se, mitä tässä tehdään, niin arvostat sitä. Okei. Tämä ihmisen renkätä puhkeaa. Siinä onkin mutta aikamoinen työmaa, jos tuonne saavutetaan on näyttää totta. Just tolleen vihu on vieressä, mutta ei ole mitään merkitystä. Vähän renkaita. Niin. Tämä on vähän pitemmin, mutta katsotaan, vähän laksetaan nopeasti. 1, 2, 3, 4, 5. No kyllä se varmaan 700 metriä suurin piirtein oli, mihin se paino menemään. Nyt se ampuu vihujakin. Mutta eikö se saanut se renkaan? Aika moista. Sai, mutta toinen vielä. Niin. Joo, ei siinä ihan tuota tämmöistä arvostettavaa toimintaa kyllä tässä. Minusta oli hirveän kiva, että tämmöinen oli säästetty tänne viimeiseksi klipiksi, mutta sitä en ymmärrä, mitä varten tämä viimeisenä oli tämmöinen success-klippi, että eikös nämä yleensä niin noihin vierdeihin ole loppunut. Tämä oli fettis sua varten. Ai miten kiva, kiitos. Kiitos tästä niin paljon. Ole hyvä. Uhuh. Joo, hei, sittenpä siinä oli kaikki klipit. Mitäs tähän loppuu? No tietenkin tämä tuleva peliviikko. Mulla on semmoinen fiilis, että tämä Kanatalk tulee ulos vasta maanantaina. Oletko oikeassa? Joo, korko siis, loppuu kohta. No niin, me nauhoitellaan vähän myöhään, niin kuin näkyy. Täällä on hyvin pimeää. Joo, siellä luolassa on tietysti pimeätä, missä siitä täytyy tehdä tällä hetkellä. Joo. Joo. Niin. Eli tänään on nelostivarin pelit. Meikäläinen siellä viimeistä kertaa ikinä Kanaliigassa, Applicomissa. Uhuh. Parempi olisi ounata. Niin, pitäisi saada muutama tappo yli pelimäärän, että saisi kohdeen edes ykköseksi. Ja sitten tiistaina on kolmosdivari, keskiviikkona kakkosdivari. Ja torstaina on challut. Sitten on näiden sarjatasojen osalta tämä kausi taputeltu. Mastersia vielä. Joo, mastersia vielä seuraavalle viikolle. Siis tästä tulee tämmöinen viikko, että on pakko katsoa joka ikinen lähetys, kun ne on niin jännittäviä. Pakko nähdään tietysti nämä viimeiset taistelut, kuka voittaa minkäkin sarjatason. Rankka viikko tulossa, kun pitää katsoa se 3x4 tuntia pubkia, niin Eikun 4x3 tuntia, eikun miten se menee? No kuitenkin, sama lopputulos. X kertaa Y. Joo, just näin. Niin, hyvä viikko tulossa. Ei varmaan sitten sen ihmeempää tähän loppuun. Jäähän seurailemaan, mitä tuleman pitää. Joo, jäädään seuraamaan. Ja niin, joo, ei mitään. Tänään taisi mennä umpeen toi äänestys tuosta kapteeneista siihen All Stars. Aivan, se on nyt myöhäistä, mutta ainakin myöhäistä. Jos katsoit tämän jakson ja muistat, että unohit sen tehdä, niin ainakin tuli paha mieli sitten tässä kohti. Hyvä. No niin, olkaa hyvä. No niin, ei kun vaan hyvää yötä ja ensi kertaa. Jees, palaamme. Hei.